No, se nousee kuitenkin. Joo. Mutta hyvä nosto on. Kun saisi taivuttaa etujalat enemmän, sitten olisi täydellistä. Me on vielä melko suora. Takajalat taivuu aika hyvin, mutta etujalat vielä melko suorat. Mutta silloin kun se nousee joskus vuoden päästä sieltä ylös, sitten ne rupeaa taivumaan oikein kunnolla. Nyt sillä oli kerrankin vähän eikä kun